niin, ja aamupäivää täältä Samsungin keskustasta. Nyt ollaan sellaisella paikalla, että tuosta lähtee oikealle tuonne tuota niin. Siinä on teinareiden koulu tuolla, missä nuo liput liehuu. Ja siitä vähän tuonne päin. Tähän tultiin nyt. Tässä on näitä liikkeitä kaiken näköisiä, niin siinä on Seiska. Meinaan tuossa käydä sitten ennen lähtöä ainakin jogurttia hakemassa. Tuota niin, niitä tulevia munkkijuhlia varten kutsukorttien painatukseen tähän. Tai teettoon. Ensiksi sinne pitää tietysti, tulikohan ne tähän, ei tähän. Siinä on muuten apteekki. Mutta mulla on siellä vanhan torin yhteydessä olevassa apteekissa asia kesken. Olisikohan ne täällä? Tässä on tämä valokuvaamo ainakin. Ei ne. Ei, kyllä ne tänne tuli. Tänne tulivat. Täällähän on tosiaan sellainen tapa, että se valokuvaamus, niin sä saat niinku valokuvaamon puolesta vaatteet kuvausta varten. Ja silloin kun me otettiin meidän hääkuvaa, niin oli vain ongelmana se, että ei tahtonut löytyä oikean kokoisia pukuja. Sitten muistaakseni Sukhanpurista löytyi sellainen liike, jolla oli riittävän tilaavia pukuja. Täällä sä voit pukeutua vaikka laivaston upseeriksi ja tuota, niin sitten otattaa viimeisen päälle hienoja kuvia. Niin kuin ne ruukaa tehdäkin. Ja sitten tosiaan näitä valmistujaiskuvia. Näitähän otattavat monenlaisia. Ja ne rupes nyt värkkäämään sitä kutsukorttia. Mua ei siinä tarvita. En tuohon pihalle istumaan. Voisin hakea Seiskasta jotakin virkistävää ja juotavaa ja nautiskella tässä. Siinä on tuota niin Sukhanpuri Resort. Aika hieno. No en mä nyt sano mikään ylihieno, mutta ihan kelvollinen hotelli. Vaan yksi mun muinainen kaveri nyt jo edesmennyt, niin se kortteerasi siinä jonkun kerran ja muistan, että on siellä huoneessa käynyt. Ihan ok. Täällä kun ei näitä kovin paljon ole näitä resortteja, niin tuota, niitä on kyllä tuossa niinku pikateitten varrella on kyllä aika hienojakin ja vähän kauempana, mutta tuota, niin, niissä on sitten oikein viimeisen päälle kaikki uimaltaat ja muut. Sitä mä en muista, että minkälainen varustus tässä oli. Ei tullut sitten mun käytyä. All right, mutta en mä nyt enempää tätä kaupunkia tässä liikennettä kuvaa. Mä menen käymään Seiskalla ostamassa jotakin juotavaa ja tuun tuohon liikkeen ulkopuolelle sitten sitä nautiskelemaan. Ja kellohan on vasta tuota niin vähän yli 10, että ei nyt osteta alkkomashoolinkia ollenkaan. Se on 11:00–2:00 ja sitten taas 5:00 jälkeen. Mutta näihin näkymihin ja näihin tunnelmiin.